Suomen keskilämpötila on kohonnut yli 2 astetta 120 vuoden aikana. Talvet ovat lämmenneet enemmän kuin muut vuodenajat. Sademäärät ovat kasvaneet ja rankkasateet voimistuneet. Kuumat jaksot ovat Suomessa yleistyneet ja kylmät jaksot harvinaistuneet. Lumikausi on lyhentynyt ja lumipeite on osassa maata ohentunut. Jatkossakin vuoden keskilämpötila nousee Suomessa ja talvet lämpenevät muita vuodenaikoja voimakkaammin. Leutojen talvien todennäköisyys kasvaa ja pakkasjaksot lyhenevät. Kesäisin helteet yleistyvät, voimistuvat ja pidentyvät. Sademäärät kasvavat erityisesti talvisin. Varsinkin Etelä- ja Länsi-Suomessa sade tulee entistä useammin vetenä lumen sijaan. Syksyllä ja talvella pilvisyys lisääntyy. Valtamerten pinnan nousu kasvattaa meritulvariskejä Suomen etelärannikolla. Tuulisuuden muutoksia on vaikea ennustaa. Myös tulevaisuudessa Suomessa on kuitenkin varauduttava rajuilmoihin ja myrskyihin. Muuttuvat olosuhteet vaikuttavat elämäämme monin tavoin. Tuulen puuskaisuus ja tuhot voivat lisääntyä, kun maa pehmenee vesisateista ja meri on jäätön pidempään. Helteet ovat tukalia erityisesti vanhuksille ja lapsille. Synkemmät talvet voivat vaikuttaa mielialoihimme. Lisääntyvä sade voi saada kaupungit tulvimaan ja hankaloittaa liikennettä. Se, kuinka paljon ilmasto Suomessa muuttuu, riippuu siitä, kuinka paljon kasvihuonekaasujen päästöt maailmanlaajuisesti kasvavat. Ilmastonmuutosta voidaan hillitä tuottamalla energiaa fossiilittomilla ratkaisuilla ja sitomalla hiiltä metsiin, maaperään tai teknologian avulla. Suomessa moniin ilmastonmuutoksen vaikutuksiin on mahdollista varautua. Ilmatieteen laitoksen tekemän tutkimuksen avulla voidaan tunnistaa muutosten aiheuttamia haittoja ja riskejä sekä löytää niihin ratkaisuja.